uutisotsikoitamme. Oho, se oli väärä paperi. Anteeksi, sori. Etusivun uutisotsikko kuuluu siis näin. V alkoi vilauttelemaan siis ihan hirveetä. Ja vielä hirveämpi toinen uutisotsikko on mä ja mun mieheni erottiin. Siis ihan kauheeta. Mut siis moikka babet! Nähdään ensi kerralla! Sidu. Tässä uutisotsikoitamme. Se oli väärä paperi. Ensimmäinen uutisotsikko. Oho, mun lasit jäi. Minä tossa.